Me ollaan Aleksin kanssa nyt puhuttu tästä. Ja me ollaan molemmat samaa mieltä, että nuo koneet voi sammuttaa. Luvan pitäisi kyllä tulla Aleksilta itseltä. Ei pitkitetä tätä. Täältähän se sammuu. Lain mukaan sitä ei voi. Ei ehkä lain kirjaimen, mutta lain hengen. Maarit, mitä sä menet tekemään? Se oli Aleksin tahto. Hanna! Hannan on nyt hyvä olla. $19.47.